Rami Hientaniemi, nyt ollaan Lontoossa ja sun selän takana näkyy Pramea Excel Arena, missä sitten elokuussa painitaan olympiamitaleista ja sut on torstaina valittu ensimmäistä joukossa edustamaan Suomea, niin mitkä on fiilikset tällä hetkellä? Kyllä ihan mahtavalta tuntuu, että pääs varmistamaan tämä paikka jo hyvissä ajoin, niin nyt jää aikaa harjoituksille ja hyville harjoituskisoille kohti olympialaisia, niin ihan mukavalta tuntuu ja pääsee hyvissä ajoin, niin valmistunut ja nyt nämä esikisat täällä, niin todella mahtava juttu. Perhon mies viimeisenä. Ei ole tämmösiä kerrosbusseja meillä. Milloin susta on sun uravaiheella niin eka kerran tuntunut, että sä voit joskus olla ylipäätään tässä tilanteessa? No 2008 vuonna, silloin kun jäi olympiakoneesta pois, niin oli yhden ottelun ja yhden pisteen päässä, niin silloin olympiapaikka. Silloin tuntui siltä, että olympialaisissa voi vielä olla mukana ja nyt ollaan sitten täällä ja toivottavasti vielä menestytään sitten elokuussa täällä. Mitä se syksyllä saatu M-pronssi sulle oikein merkitsee? No kyllä se toi itseluottamus, että voi olympialaisissa pärjätä ja oli semmoinen henkinen nousu siinä tuli sitten mukana, että tää nyt uskoo siihen, että voi muistaa 4-5 kovaa ottelua, niin hyvältä näyttää. Kuinka tärkeä se oli taloudellisen puolella? Olihan se tärkeä, että tässä on vähän menty kökkä hommalla niin kuin tästä eteenpäin niin 4 vuotta ja nyt ollaan niin kuin, saadaan ensi vuosi niin kuin harjoitella niin kuin ammattilaiset. Kyllä se oli ihan tärkeä homma. Mitä sä olit mieltä tuosta hallista? Miltä se näytti? Hallihan on iso, mutta niin halli oli yllättävän pieni. Mutta toisaalta se tuo tunnelmaa varmasti olympialaisiin. Pieni halli ja painipaikka, niin uskon, että voi olla kova tunnelma. Mitä ylipäätään tykkäät siitä, että kisat on Lontoossa? No, ei se ole oikein mulle väliä, että onko ne Kiinassa vai Lontoossa. Että ihan sama, että painimatto on aina meillä sama. Että ei vaikuta tuulet eikä säät meidän olosuhteisiin. Ihan mukava täällä silti olla, että ei ole mitään kielimuuria ja kaikki tuntuu niin kuin pelaavan ihan kohtalaisesti.